Sitä mä tulee istuttaa. Hieno ilman vai mitä? Ei oo sattu sun hehtää spaadera. Tekis mieli mennä polttanut monen minuuttiin tän spaadessa. Ilma, onks sul toltoja? On joo. No kiitos, mä vedän nyt heti nykäisenä. En jätä sijäviä suota. Mä olisin saanut tulla tähän istumaan. Mä olisin tullut muuten istuvaksi, että antaa mua lopaa. Kato, ei katso katsoka paas mä vedän. Tuo on mun kaveri. No sit se on munkin kaveri. Nyt se on kaveri, se mun kaveri. Mikä sun nimi on? Mä oon Pena. Marko. No terve Marko. Terve Marko. Marko vähän helmi nimi. Kai se nyt menee. Mä ei se Markun kanssa istu missään. Ja kaveri oli sellainen homoleffa. Siinä on 2 Markoa, mikä yhdi siellä vesisängyssä saatana 3,5 tuntia. Tarviiks sä tätä? No. No et sä tarvii nyt. Ei mun röökikään enää. No ei oo sen varmaan nyt ostaa. Lainaa mulle 100, niin mä annan sulle takas vaikka... Sit kun mä saan ens toimeentulotuot ensi tiistai. Mä en viti katso tosta lopakolla. Mä katson sen joskus tuon myöhemmin sit jossain vaan omassa kämpillä. Jos sopii. No. Näytti olemassa missä ton nostanut. Mitä täällä on työhakijan asia? Onko sä työtä? Ei. Ai, no pidä lamps, mä en usko, että se ois oo kumminkaan yhtään mitään. No mä sain 2 päivässä toimeentulon 1800. Vittu mä vedin ne saman päivän aikaan kuoron taas. Miksi mikä lintu? Missä? Tais mene, jos oli aika siistille. Tuo, mene tuo. En mä näkyy mitään. Se meni kumminkin. No tuohan vanhan noita lintuja, niitä näkyy koko ajan meille päin. Niitä lokkeja varsinkin, kavereetkin, nekin on lokkeja. Minä tykkään paikasta, kun se on kiva mestä vitu. Aika rauhallinen. No niin, no mäkin oon velkaa tänne varmaan 6 tonnia vastaan aina piikkiin, mut ne ei enää muista. Kun joka kerta kun mä en näkönyt se voi olla, että tuo väli tänne selvipäin ja välillä kännissä. Aika harvoin mä tuun kyllä selvipäin. Ja hyvä sponsor, ei mitään kallista, ei kyllä ole, mä tiedän, mä poltan tän samassa, kun mulla ei oo rööki, mä kärvin tätäkin se saatana kuivan nurtsi ja sit mä vedän sitä saatana paskapaperin välissä pärkäle. Toi vetää kai saatana. Joo. Onks tuolla sun kaveri kalja vai? Se tulee kyllä kohta. Missä sun kaveri on? Se on vessassa. Ai se onko se kaveri, kun mä sanoin, että kun se tuli ovella vastaan ennen vessaan, niin mä sanoin, että sulle puhelu, niin hän se kyllä missään. Mä sanoin, että Manner hemmetti on 2/3 puhelinkioskesta, kun mä juoksen sinne. Mä ihmettelin, kun jätkä lähti juoksemaan, kun se kysyi kuka se on. Mä sanoin, joku naisääni sieltä soitti, niin jätkä lähti painelemaan. Kato, kun mä kattelin ikkunasta tänne, kun mä tulin tänne, niin tuli 200 ja se just tilasi sitä 2, niin mä ajattelin, että vittu, se on hokalia, mä käynkin. Taas se lintu tuolla edellä. Se on nyt tuolla ihan ylhäällä jotain. Ai oliks ja? Ai jaa, mikä lintu se on? Pilattiin niin punatulkku vai? Ai punatulkku joo. Tää on kyllä punatulkku, mä en syödä täällä mitään, että tuossa käydä hakee se punatulkku ja taas lärväli. Sinä pipiaali perkele. Taas se vitu lintu lentää ja ilmeisesti se on aika nopea
Se on varmaan pääskyn, ne lentää vitun nopeasti. Se on ainakin 6 siiveä ton pääskyn lähellä perkaa. Ei no mun täytyy kyllä nyt ei vielä, ei vielä. Taas se tulee se saatana pääskyn. Ei näy pääskystä vieläkään, ei. Mä täytyy lähteä nyt. Mä otan nää tyhjät polot mukaan ja vielä kun nyt... Joo, mä voin juoda. Se oli tyhjät polot, se oli tyhjät. Oli hyvä, se juon. Se on huono musta. Mä vien nyt nää kauppaa, josta näet kepuskaa. Menen sinne Amerikkämpille, vetän ne lärväriin. Voi olla Topikin tulee hyvät säkät sinne saatana. Pidetään ne yhdessä sitten, kun mulla on lasuri loppu Neste aukeaa vasta ensi maanantaina. Kun saadaan lisää niitä säästöpulloja. Nyt täytyy kyllä mennä, että kiire on kova. Kiitti tästä. Sano kaverille, että kiitti. Mä tulen takas sieltä. Taas sen muiden kanssa puhelimessa. Mennään hyvin, jos se jaksaa vähän vedää siellä. Bää. Paatele kaverin piikki, mä kyllä hoidan sitä mun kellarahoista sitten kuukauden päästä teistä aina. Nyt täytyy lähteä tänne rähmäaikaan, terveys sullekin. Kiva nähdä sua. Marko, sun nimi nyt oli. Markolla on tähän kiva Marko, vaikka ei ne kaikki oo kyllä. Joo, nyt täytyy lähteä.